Suomessa ampuma-aselaki on joutunut 2000-luvulla kovan muutospaineen alle. Viimeksi ampuma-aselakia muutettiin vuonna 2011. Nyt hallitus on tiukentamassa aseiden säilytykseen liittyvää lainsäädäntöä. Poliisitarkastaja Seppo Sivulan johtama työryhmä esittää, että aseet laitettaisiin lopullisesti lukkojen taakse. No, muutoksia aika paljon. Tämä koko esitys on aika monta kymmentä sivua, mutta noin pääperiaatteissa asesäilytykseen tulisi hieman muutoksia. Jos henkilöllä on säilytettävänä yli 5 asetta, niin ne tulisi säilyttää turvakaapissa. Suurin muutos nyt varmaan olisi sitten se, että tällainen aseiden kätkettynä ja hajotettuna säilyttäminen jäisi pois silloin, jos henkilöllä on useampia aseita. Ja nyt tämä koskisi sitten tässä uudessa esityksessä myös kaikkia aseita, ei pelkästään näitä itse lataavia aseita. Yli 30 vuotta Tampereella asekauppaa pitänyt Erkki Lähdeniemi toivoo, että uusi aselaki selkeyttäisi aseiden säilyttämistä. Toivottavasti tämä tuleva kaappilaki sitten selkiyttää sitä, että millä tavalla, minkälainen on se kaappi, missä se pitää olla. Sekin on tietysti siinä, että siellä mummu kun sanoo, että se asekaappi ei meidän tapettien väriin sovi, niin vaarin siihen on aika vaikea mennä sitten sanomaan, että kyllä se vaan sopii. Vaan se vaari tuo sitten sen aseensa pois joko poliisille tai sitten meille myyntiin. Uudella aselailla pyritään estämään se, etteivät asiattomat ihmiset pääse käsiksi aseisiin. Tässä on niin kuin samalla ajatuksena se, että siellä kaapissa saa säilyttää, tai siihen kaappiin saa olla avain vain semmoisella henkilöllä, jolla on oikeus käyttää kaikkia siellä kaapissa olevia aseita. Nyt pitää olla sitten määrätyn vahvusta pellistä tai metallista tehty asekaappi. Tietysti sen asekaapin kiinnitys ja säilytys on sitten ihan myöskin määritelty. En sitä sinänsä sano ollenkaan, etteikö se ole ihan tarpeellinen, mutta se, että niin kuin viimeaikaisia tapauksia on ollut, että on syytetty sitä aseiden omistajaa, kun ase on sieltä asekaapista viety, kun se joku muu perheenjäsen on löytänyt sen avaimen ja ottanut sitten luvatta aseen sieltä ja ehkä käyttänyt sitä väärin. On aika vaikea semmoista ymmärtää, etteikö perheessä tiedetä, missä vaari pitää sitä asekaapin avainta. Jos poika on 15-20 vuotta siellä huushollissa myöskin mukana, niin ei siellä oikein paljon niitä piiloja ole. Kuinka tarpeellisena tätä uudistusta pidätte? Tämä on yksi askel oikeaan suuntaan. Tässä on asioita, joita on tarvinnut ja täytynyt säätää ja pohtia, mutta meillä on vielä tiedossa paljon muitakin asioita, joilta osin ampuma-aselaki tulisi muuttaa. Palveleeko ampuma-aselaki aseiden käyttäjiä? Voisin sanoa hyvin paljon, että se palvelee tällä hetkellä poliitikkoja. Miksi näin? No, sen näkee ihan tuosta, että kun luetaan sitä lakia, niin se on, siellä näkee ihan selkeästi sen, että mistä suunnasta se on tullut. Esitys uudeksi ampuma-aselaiksi kävi lausuntokierroksella viiteryhmillä viime syksynä. Oman mielipiteensä lausuivat muun muassa ampuma-aseharrastajat ja metsästäjät. Tällä hetkellä esitys on jo hallituksen pöydällä. Eduskunnan käsittelyyn esityksen on määrä tulla vielä tämän kevään aikana.